Jos Eetu nyt tässä antaisi mulle 50 000 euron arvoisen auton, mun pitäisi jollain ilmeellä poistaa siitä 10 000 edestä varaosia, jotta mulla olisi varaa maksaa lahjavero siitä. Tämä on salaliitto. Se on ennen kaikkea salaliitto. Sen verran ehkä paljastettakoon tässä nyt, että mulla ei välttämättä nyt ihan ainakaan vielä tähän ennen joulua ole sulle antaa tällaista 50 000 autoa, mutta katsotaan sitten joulunpyhinä, jos oltaisiin onnistuttu kaupallistamaan tämä meidän ohjelma niin. Esimerkiksi niin, että sillä hirveät rahat saadaan aikaiseksi ja sitten pystyn sulle lahjoittamaan. Mutta siis lahja ja myöskin samaan kategoriaan menevä perintövero on salaliitto, koska siis mä ymmärrän niin kuin jollain tasolla tuloveron ja sen ylipäätään, että meidän täytyy meidän omistamme antaa valtiolle, joka sitten suuntaa ne yleiseen hyvään teihin, sairaaloihin, yömäs. Mutta niin kuin esimerkiksi lahjavero ja perintövero niin on mun mielestä aika ongelmallisia siinä vaiheessa, kun sä et saa lahjaksi tai perinnöksi käteistä rahaa, vaan sä saat vaikka auton, asunnon, kesämökin. Ja sun täytyy siitä maksaa, siitä laskennallisesta arvosta joku summa, joku prosentuaalinen summa veroa. Kun eihän sulla ole niin kuin käteistä rahaa, mitä antaa. Niin millä sä siitä autosta nyt sitten koputtelet iskarit ja molemmat takarenkaat ja ehkä vielä tuulilasinkin, että sä saat maksettua sen veron. Niin, tämä on kyllä todella niin kuin erikoinen ja ongelmallinen tilanne monille. Ja mun mielestä ihan se lähtökohtakin on tosi outo, niin kuin esimerkiksi tässä perintöverossa, että miettii joku henkilö elänyt pitkään elämän, tienannut hyvin, maksanut niin kuin valtiolle koko ajan veroa omista tuloistaan. Ja ruokaostoksista, niin, ihan kaikesta. niin. Alvit menee joka paikasta. Niin, kyllä. Sitten hän on kerryttänyt kuitenkin siinä sivussa hyvän omaisuuden. Sitten aika jättää, ja hän jättää perinnöksi vaikka joku 1 000 000 niin kuin perillisilleen. Niin sitten he joutuukin maksaa siitä sit se joku 20 tonnia. Tai mitä se oli? Se on siis, mulla on tässä kuulkaas nyt ihan perintöverolaskuri. Me ollaan sen verran Eliaksen kanssa vaihtu rooleja, että mä otin nyt tämän niin sanotun faktalaatikon ja Elias heittelee tuolta mututuntumalla. Mutta jos nyt oletetaan, että sul nyt, Elias, nyt sä keräät sen 1 000 000 omaisuuden, mikä on hyvin todennäköistä, niin ensimmäiseen veroluokkaan kuuluville, eli käytännössä sun lähisukulaisille, lapsille, aviopuolisolle, niin heidän pitäisi tuosta 1 000 000 150 tonnia maksaa. Joo. Ja eihän toi nyt ole sinänsä kummonen temppu just, jos sulla nyt on se 1 000 000 käteistä. Mutta jos sulla, Elias, nyt on vaikka 2 arvokiinteistöä tästä Helsingin ydinkeskustasta, 500 tonnia per chibale, niin se on sitten toinen laitettava myynti. Eikä tossakaan sinänsä välttämättä vielä niinku tunnearvo voi olla aika minimissä tommosessa. Mutta jos siellä on niinku isopapan Rolexi, joka on kerryttänyt arvoa, ja siellä on kesämökki, joka on niin kuin hyvällä paikalla, ja sieltä on lapsuuden muistot, ja ei kesämökkejä nyt vaan ole niin kuin myöskään myynnissä, että sä myyt sen ja ostat sitten siitä ikään kuin veron jälkeen jäljelle jäävästä osasta jonkun toisen, niin eihän siinä mitään. No, mutta sitten jos nyt, Elias, sä haluaisit antaa vaikka mulle sen sun 1 000 000, niin mun pitäisikin maksaa siitä jo 300 tonnia, eli 1/3 perintöveroa. Niin nämä veroluokatkin on mun mielestä vähän erikoisia. Että se on mun mielestä vähän niin kuin törkeetä. Mietitään, että joku yksinäinen ihminen vaikka, joka ei ole ikinä löytänyt puolisoa, ei ole ikinä lisääntynyt ja näin, mutta hänellä on niin kuin kuitenkin sydänystävä. Niin mun mielestä se on vähän törkeetä sitten, että koska hän ei ole vaan niin kuin pystynyt perustamaan sitä perhettä, niin sen takia hän ei voi sille ystävälle jättää samalla tavalla sitä perintöä sitten. Niin, ja tämä on mun mielestä jännittävä kanssa, koska mä nyt tosiaan luen täältä nämä veroluokat. Eli ensimmäiseen veroluokkaan, eli niin sanotun pienemmän veroluokkaan kuuluvat lapset, ottolapset, heidän rintaperilliset, aviopuoliso, aviopuolison lapset ja heidän rintaperillisensä, isä, äiti, isovanhemmat sekä myös avopuoliso, jos hänellä ja perittävällä on yhteinen lapsi, tai jos he olivat ennen avioliitossa. Mitäs jos ihminen ei voi saada lasta? Niin. Tiedätkö? Niin. Aika hirveä tilanne. Kyllä. Pitääkö sun sen takia viime metreillä adoptoida lapsi, jotta tavallaan sä pystyt säästämään puolet noissa veroissa? Niin kuin tavallaan, niin kuin, et se on esimerkiksi peruste. Ja sitten myöskin se, että jos te ette ole niin kuin naimisissa, eli jos se on avopuoliso, niin teillä täytyy olla yhteinen lapsi. Jos te olette naimisissa, niin sitten teillä ei tarvitse olla. Niin tämä on niin kuin aika erikoinen setti. Ja myöskin esimerkiksi vainajan sisarukset kuuluu tähän kalliimpaan veroluokkaan.
Niin, en mä tiedä. Tämä on kyllä todella niin kuin hämärä. Ja mun mielestä toi kuulosti hassulta toi juttu, että avopuolisia, jos he ovat ennen olleet naimisissa. Eli ne on kuitenkin voinut erota, mutta ne on joskus ennen vaan oltu naimisissa. Niin, sitten sovitaan, että no kyllä me nyt ollaan vielä tässä loppumetreillä yhdessä, niin sitten sä saat nämä veroalennukset tästä. Niin. Et kun aina nauretaan ja lehdissä kirjoitellaan näille niin kuin verokikkailuille, että kuka nyt on minkäkin yritysmuodon tehnyt tai kuka on mitäkin kikkailua, että on saanut niin kuin veroalennuksia, niin ei se ole mikään ihme, kun lukee näitä sääntöjä, mitä näihin kuuluu. Niin on nämä niin kuin ihan pöliä. Niin. Ja kuitenkin niin kuin perintöverokaan ei ole semmoinen asia, mitä on kaikkialla. Että esimerkiksi Euroopassa maita, missä ei ole perintöveroa käytössä, on Portugali, Ruotsi, Itävalta, Norja. Että tämmöisiä niin kuin Ruotsi, Itävalta, Norja ainakin niin kuin tämmöisiä niin kuin hyvätasoisia maita ja taloustilanne ok ja näin poispäin. Että vähän erikoinen juttu. Niin, mä vaan mietin sitä, että kuka tän on keksinyt, että hei, tuoltahan me saadaan vielä niin kuin, tuolta perintömaailmasta, että sieltähän me saadaan lahjavero, mä ymmärrän niin kuin jollain tasolla. Mennään siihen kohta vielä tarkemmin, mutta sen mä ymmärrän niin kuin jollain tasolla, että sillä vähän estetään sitä, että jengi ei voi vaan antaa kamaa niin kuin tavallaan sillä, että se voidaan lotossa, jos mä vaan annan kaikille ja sitten me ollaan kaikki kohta kenenkään ei tarvitse käydä töissä yömässä. Tavallaan ihan kiva tilanne, mutta se ei ehkä niin kuin hyvinvointivaltion tasolla toimi. Mutta perintöverossa se, että kun niistä asioista on maksettu jo verot, ja se tilanne on tavallaan se, että kun tämä tyyppi nyt ei voi niitä enää itsellään pitää, koska se vittu kuoli, niin ne on annettava johonkin. Niin sitten tulee valtio sillä että joo, annoitte ne ihan mihin tahansa, niin kyllä näistä verot pitää maksaa. Niin siis sillä, että kun, ei se tilanne voi olla se, että kun lahjanhan voi vaan jättää antamatta. Niin. Mutta että se perintö voi jättää antamatta, kun se on johonkin työnnettävä. Ja kysymys kuuluukin, että kun näitähän on sitten, että ihmiset testamenttaa vaikka valtiolle sen, niin maksaako valtio perintöä? Niin, totta. Ja mihin se sitten taas siirretään? Niin. En mä tiedä. Mutta niin. että kun lahja niin kuin voi jättää antamatta, ja näistä mun mielestä paras esimerkki olisiko ollut Toni Nieminen joskus vuosia sitten, voitti jossain Keski-Euroopan mäkiviikolla sitten jonkun 100 tonnin auton. Ja sitten muistaakseni se tarina meni jotakuinkin niin, että ei hän sitten koskaan ottanut sitä autoa vastaan, koska eihän olisi voinut tuoda sitä tänne Suomeen, koska hänen olisi siitä 100 tonnin autosta pitänyt joku 20 tonnia maksaa. No mistä sä maksat, kun sä oot voittanut mäkihyppykilpailua ja saanut siitä palkinnoksi auton, niin mistä sä sen 20 tonnia revit? Ja tästä niin. Mulle tulikin mieleen tosiaan tuossa alussa käytetty esimerkki, että jos mä nyt antaisin sulle sen 50 tonnin auton, niin me voitaisiin vähän tutustua siihen, että tosiaan mä laitan tänne lahjaveroraskuriin nyt, että 50 tonnia olisi nyt se lahjan arvo. Niin, koska mä kuulun tähän toiseen veroluokkaan, eli me ei olla nyt sukua, eikä vaikka oltaisiin sukuakin, niin mä en ole sun isä enkä äiti enkä lapsi toivottavasti. Niin mun pitäisi, tai siis sun pitäisi maksaa tästä mun antamasta autosta 10 150 euroa veroa. Ja sitten mä otin tähän nettiauton ihan klassisesti auki, ja koska sä oot tommonen kuitenkin eränkävijä, sä tykkäät käydä nuotiolla keittämässä kahvit, niin mä ajattelin, että tämmönen jeeppi voisi olla sulle sopiva joululahja esimerkiksi. Joo, kelpais. Ja mä nyt tästä sitten vähän lähdin kattelemaan näitä jeeppejä, mä laitoin tuohon hintahaarukaksi 45-55 tonnia, ihan vaan, jotta me päästään tähän meidän verohaarukkaan. Niin katsotaan täältä nyt sopivan. Tuossa on 49 890. Joo. Niin mä en tiedä nyt, että onko meidän kuulijoissa minkä verran autoasiantuntijoita, mutta tätä on nyt 10 tonnia ajettu, eli käytännössähän tämä on kuin uusi. Niin mulla vaan mietin sitä, että mitähän kaikkia osia meidän täytyisi tästä repiä, että sä saisit sitten myytyä ne tuolla jossain nettikirppiksellä, että sä saisit 10 tonnin kasaan. Että tässä on kuitenkin LED-ajovalot, sumuvalot, turvatyynyt kuulostaa siltä, että ne vois irrota aika näppärästi. Ajotietokone sitten taas on kalliin oloinen navigointijärjestelmä, että miten ne lähtee. Penkeissä on penkin lämmittimet, peruutuskamera, että tavallaan mä mietin, että tommosia helposti irrotettavia osia. Mä en tiedä, kuinka mekaanikkokykyinen sä oot, että pystyt sä lähteä tuolta moottorin välistä ruuvaamaan irti jotain kaasutinta. Niin, ehkä me nyt tehdään niin, että ei sun tarvi sitä, päästään helpommalla, niin pidä vaan se auto ja
Että mä voisin vaikka varastaa sen sulta, niin mä pääsin helpommalla. Totta, siis toi on ihan siis, että jos haluat antaa lahjaksi jotain, niin anna ystäväsi varastaa se. Ja sit vaan ilmoita, että tämä on kadonnut, mutta en mä nyt jaksa tämän perään niin lähteä huutelemaan. Ja sitten taas toisaalta, jos haluat olla oikein vittumainen, nyt esimerkiksi tässä kun elämme lokakuun loppupuolta pikkuhiljaa, ja jengi varmaan alkaa niin kuin joululahjoja suunnittelemaan. Niin jos haluat olla oikein vittumainen ja sulla on löysää päällä, niin anna jollekin joku ihan helvetin kallis joululahja, koska sehän täytyy siis olla yli 5 tonnia viimeisen 3 vuoden ajalta siltä samalta lahjanantajalta, jotta siitä menee vero. Niin anna jotain ihan helvetin kallista, niin että joutuu maksaa verot. Jotain semmoista, mitä ei voi myydä sellaisenaan eteenpäin. Että jos sä nyt annat Rolexin kellon, niin se tyyppihän voi vaan myydä sen eteenpäin ja sit saa. Mutta jotain semmoista, mitä ei pysty niinku tavallaan lunastamaan rahaksi. Niin, mutta mistä joutuu maksaa rahaa sitten. Niin, joku taideteos vaikka niinku siitä kyseisestä ihmisestä. Tai joku tämmöinen, mitä kukaan muu ei sitten haluaisi ostaa. Jonkun ihan helvetin kalliin taiteilijan tekemä joku karikatyyri siitä tyypistä, mitä kukaan muu ei halua, mutta millä on joku helvetin kallis laskennallinen arvo. Niin, mutta joo, siis toi lahjaverosta muutenkin nyt vielä niin se on kyllä varmaan semmoinen vero, mitä kierretään kaikista eniten niin kuin ihan vahingossa. Kyllä mä veikkaan, että mäkin oon ehkä kiertänyt sitä, tai en mä kyllä varmaan 5 tonnilla ole kyllä mitään lahjoja saanut, mutta mä veikkaan, että aika monet niin kuin vahingossa kiertää sitä, koska eihän jengi niin kuin muista 3 vuoden aikana, että paljon mä nyt oon saanut tuolta lahjoja. Niin, ja jos ihan rehellisiä ollaan, niin mistä kukaan sen tietää, mitä kukin on mulle antanut. Niin. Että niin kuin, jos antaa ihan kuivaa käteistä, niin senhän periaatteessa niin kuin tililtä pystyy näkemään. Tai siis niin kuin pystyykin, mutta sen joku valtio voisi tehdä tarkastuksen ja näin. Mutta jos mulle nyt joku on, tiedätkö, himaan kantanut just vaikka jonkun satanan taulun, niin mistä helvetistä sen kukaan tietää? Että tavallaan toi on ehkä semmoinen harmaa alue, että mä en usko, että verottajakaan on niinku kauhean aktiivisesti noita metsästää. Ihan siitä syystä, koska niin tuossa on myös toi Miinan mahdollisuus, että sä voit tehdä kaverille vaan källin. Että nyt sulle tuli oikeasti 1 000 maksettavaa, kun mä annoin sulle 10 tonnin taulun. Niin, mutta jos nyt tästä haluaisi kiteyttää jonkun salaliiton näistä perintö- ja lahjaveroista, niin onko se sitten vaan niinkin yksinkertainen, että se on niinku, että valtio vaan haluaa kusettaa? Niin, ja ehkä se salaliitto on tavallaan se, että viedään tuhkatkin pesästä, mutta koska me ollaan salaliittopodi, me halutaan antaa ihmisille vinkkejä, niin me sanotaan, että hyödyntäkää tätä. Tehkää källejä. Antakaa toisillenne myös autoja. Niin, kyllä. Ja meille. Meille voi antaa kanssa. Tai itse asiassa, ei. mikä se on se alaraja 5 tonnia? Alle 5 tonnin arvoisia autoja. Mutta sekin on kyllä toisaalta Miina, jos sä annat jollekin alle 5 tonnin arvoisen auton, niin sehän leviää tuohon. Niin. No joo. Mietitään nyt autojuttua vielä. Mietitään vähän.